Tästä tulee lyhyt. Jotain, jota muistaa, jos minun käy huonosti, jos en selviä jostain päivästä. Kun olin nuorempi, minulla oli vapautta, mutta en nähnyt sitä. Minulla oli aikaa, mutta en tiennyt sitä. Ja minulle oli rakkautta, mutta en voinut tuntea sitä. Ne kuuluvat tähän laajan ja kauniisen maailman, jossa elämme, ja joka saa meidät aprikoimaan. Epäonnistu. Joudun vaikeuksiin. Sain tällöin apua muutamilta ihmisiltä. Apua, jota en osannut. Apua, jota en ole maksanut samalla mitalla takaisin. Sillä huomioni keskittyy aivan erilaiseen takaisinmaksuun. Mielini loi minulle tarinan siitä, että olisin jokin sankari, pelastaja, kosteli. Lupasin itselläni, että muut eivät kokisi samalla. Lupasin puolustaa muita ihmisiä, että tätä kautta voisin korjata menneisyyden ja rakentaa paremman tulevaisuuden itselleni ja meille kaikille. Ajattelin, että jos voisin pysäyttää heidät, jotka ovat minua vastaan rikkoneet, niin he, joita puolustin, autoin ja tuin, tekisivät oikein. Ja he tekivätkin, oletan. Mikä oli oikein heille? Jos oletin, että saisin ihmiset näkemään kantani, ymmärtämään tekonsa minun silmieni kautta, opin, että on niin paljon eri ääniä ja kantoja. Niin kuin meidät olisi luotu olemaan erimielisiä, riitelemään ja sotimaan. Jokainen vaatimassa jotain muuta. Kompromissi. Se on se jokin, jota kaikki odottavat. Jokin, jota kaikki vaativat silloin, kun eivät onnistu voittamaan. Ja tämänkin olen oppinut. Että elämä vie kompromissinkin yli, paikkoihin, joissa ei ole mitään, mitä voisi hyväksyä. Että kenties joskus oma panos asioihin on se, että tarjoaa täsmälleen samaa muille. Sain voimaa tästä. Siitä, että vaikka maailma ei ole yleensä reilu, eivätkä sen ihmiset aina ystävällisiä, rehtejä ja oikeudenmukaisia, minä voin. Että vaikka ei ole mitään korkeampaa voimaa, jumalaa tai karmaa, joka punnitsee teot ja antaa meille lopulta ansiomme mukaan, minä voin toimia kuin se olisi totta ja toimia sen täytäntöön panijana. Kuvittelinkin kaikenlaista parasta alibin ja keltaisen lehdistön ykkössivumateriaalia. Onkin näiden tavoitteluun liittyviä taitoja. Nyt tiedän, että mitään kostoa ei tule. Eikä siksi, että en voisi. Taito, tilaisuus ja motivaatio. Kaikki on kasassa. Mutta kaikki, mitä halusin tehdä. Miten kerron itselleni ja muille, että halusin niitä oikeudenmukaisuuden vuoksi. Totta. Halusin niitä itseni vuoksi. Pidin siitä. Olin hyvä siinä. Ja koin olevani elossa. Tai lähimpänä elossa oloa, mitä saatoin kokea. En tehnyt juuri mitään. En ole aivan varma siitä, miksi. Nykyään minä olen ainut, joka muistaa kaiken. Suurin osa on unohtanut. Vähättelee oman osansa tässä kaikessa. Osa häpeää, jos asiasta tekee julkista, mutta samassa tilanteessa he tekisivät saman uudestaan. He eivät häpeä tekojaan, vaan tuntevat epämukavuutta julkisuudesta ja siihen liittyvästä sosiaalisesta paineesta. Osa kokee itse tyytyväisyyttä, sillä heille tuon puoleinen, se johon itseni on niin vaikea uskoa, tarjoaa heidän odotuksissaan pelastusta ja hyvää siitä, mitä he ovat tehneet. He eivät saa ansionsa mukaan. He eivät edes koe ansionsa mukaan. Heille ei tapahdu, mitä tahtoisi. Pahinta on se, että jos en kykene elämään tämän kanssa, he ovat jo voittaneet. Ja tämä tuo minut nykyhetkeen. Nyt olen hyvissä voimissa, mutta valmistautuneen pahimpaan. Mitä minulla onkin vastassa? Olemme vihaisia kristiaaneja, kuten pelkää. Vai pelkkää kylmän ja yksinäisen tuulin puhallusta. Elämäni ei ole ollut kotiin melkein 20 vuoteen. Voinko edelleen sanoa sitä omaksi? Olenko tervetullut siihen? Olen väsinyt tähän kaikkeen. En siksi, että olisin voimaton, vaan koska
yritän olla optimistinen tästä kaikesta. Mutta minä en pysty. Kaikki aikani omassa elämässäni saa minut ahdistuneeksi. Se on niin tuskaista. Se on sitä niin monella tavalla. Tähän kuuluisi kertoa rohkaisua. Toivoa tarinoiden muodossa. Ja onhan niitä elämän tarinoita. Kerrotaan ihmisistä, jotka eivät ole menettäneet toivoa. Silloinkaan kun heidän tiensä ovat kadottaneet ja he ovat menettäneet visionsa. Ja miten he ovat siitä huolimatta luottaneet, että se mitä he tekevät on oikein. Minäkin voisin uskoa, että voisin katkaista tämän tuhoisen kierteen. Ja jokin teknologia, terapia tai ratkaisu on. Ja jossain muistoissani ja geeneissäni sammuu, että keksisin jonkun koodin, joka toimii. Jotta olisin käynyt tieni tämän vuoksi. Ja että tämä tie olisi tuonut minut tähän hetkeen. Mutta se, mitä elän, ei ole tarina. Jos jokin keino olisikin, en tiedä, mitä joutuisin antamaan sen puolesta. Elämäni, vapauteni, mielenterveyteni. Joutuisin taas olemaan yksi. Joutuisinko jälleen olemaan ulkona omasta elämästä. Ja silti, tällä hetkellä taistelumme ei ole ollut. Kaikki on osa jatkumaa. Osa loppumatonta tarinaa, jossa voi vain edetä. Ja jota muut jatkavat sitten, kun meitä ei enää ole. En voi olla miettimättä sitä, mitä Orson Welles sanoi. Jotain sen tyylistä, että jos haluaa onnellisen lopun, täytyy tietää milloin lopettaa. Joten ehkä tämä on vastaus. Ehkä tämän vuoksi moni ihminen toimii oikeastikin, kun heidän elämänsä olisi tarve. Ehkä he jaksavat tämän alueen. Jos jokin menee mönkään, jos jotain tapahtuu minulle, jos taitoni pettävät tai tavoitteeni harhauttavat minut, ja silti päätätte, että elämästäni pitää kertoa jotain, kertokaa tarina. Tarina siitä, mitä kokeilin, epäonnistuin ja eksyin, ja miten tunnistelin riittävästi riittävän kauan, jotta aina hetkittäin ehdin kokea löytäneeni takaisin alkuun. Ja sitten jättäkää se siihen. Älkää kertoko sitä, että löysin loppuukin. Mikä etsikö syyllisiä, saatiko yrittäkö kostaa tuhoon. Mä aprikoikaa ja jatkakaa totuuden etsimistä. Minun tarinani on yksi miljoonista. Eikä maailma kärsi, jos se päättyy niiden aikaisemmin.